Näin luodaan Google-lomake. Valitaan luo, lomake, nimetään lomake, kirjoitetaan lisäohjeita. Voidaan valita eri kysymystyyppejä. Voidaan valita teksti, jos halutaan lyhyt vastaus, jos halutaan pidempi vastaus, kappaleen teksti. Jos halutaan monivalintaa, voidaan kirjoittaa tänne näitä vaihtoehtoja. Tehdään uusi kysymys, vaikka asteikko. Voidaan tehdä vaadittu kysymys, mitä ei voida ohittaa. Lisätään vaikka tekstikysymys. Ja vielä vaikka joku. Valitse luettelosta. Nyt lomake on valmis, voidaan jakaa sen. Tehdään esimerkiksi upotus. Upotetaan saatu koodi esimerkiksi wikisivulle. Valitaan editorista Embed Widget, valitaan Other ja liitetään tähän saatu upotuskoodi. Tallennetaan ja tallennetaan muutokset. Näin äsken tehty kyselylomake on upotettuna verkkosivulle. Ja nyt näihin voi tehdä vastaukset. Ja valita lähetä. Voidaan tehdä uudelleen. Ja mennä sitten katsomaan tuloksia. Mennään Google-tilille tähän lomakkeeseen ja voidaan katsoa vastaukset täältä. Katso vastaukset, yhteenveto ja äsken tehdyt vastaukset näkyvät täällä. Vastaukset voi myös katsoa taulukkonäkymänä. Ja takaisin lomakkeeseen pääsee valitsemalla lomake, muokkaa lomaketta.